Turhan syytät mun poika ystävää, et se hakkaa mua ja on hirveä. Satuin törmäämään tiskikoneeseen ja sitä jäi kunnon jäljet. Voisitko keskittyä muihin ihmisiin? Voisitko keskittyä sotauutisiin? Turhan syytät mun poika ystävää, et se hakkaa mua ja on hirveä. Nukahdan sen vieren, silloin aikaa mulle, se ei koskaan oksenna paidalleen. Voisitko keskittyä muihin ihmisiin? Voisitko keskittyä talouspakotteisiin? Oli ihan kiva, kun toissa kesänä tartuit mua varpaisiin, mutta nyt urpoilet liikaa enkä halua enää öisin saada sun puheluitasi. Voisitko keskittyä toisiin ihmisiin? Voisitko keskittyä talouspakotteisiin?